Terve! Tällä videolla mä näytän, miten moderni WordPress mahdollistaa nopean ja joustavan sisällön syötön. Eli rakennetaan siis laskeutumissivu ihan muutamassa minuutissa hyödyntäen pelkästään WordPressin vakiotoiminnallisuuksia. Tässä mulla on normaali WordPressin hallintanäkymä. Menen lisäämään sinne sivun, jolloin mulle avautuu tämän näköinen näkymä. Eli VP ehdottaa mulle muutamaa sivumallia ikään kuin lähtökohdaksi tälle sivulle, että mikä voisi olla niitä lohkomalleja, mitä tässä käytetään. Näitä sivumalleja voi olla useampia ja oikeassa projekteissa näitä onkin sitten useampia ja niitä pystyy myös rajoittamaan sisältötyyppikohtaisesti. Mutta otetaan tästä nyt vaikka tähän niin kuin tämän sivun pohjaksi ja silloin VP lisää suoraan tähän editoriin nämä kyseiset lohkomallit. Siinä on hero-lohkomalli ja sitten on erilaisia sisältölohkomalleja ja sitten on CTA lopussa. Ja jos mä menen täältä tänne zoom out moodiin, niin mä näen kätevästi yhdellä silmäyksellä sen, että miltä tämä sivu nyt sitten näyttää. Ja jos en ole tyytyväinen johonkin lohkomalliin, vaikkapa tähän heroon nyt, niin mä pystyn helposti vaihtamaan jotain muuta heroa tähän tilalle ja katsomaan, että mites vaikka tuommoinen herotaustavideolla lohkomalli sitten sopisi tälle sivulle. Ja sehän sopii itse asiassa aika hyvin, joten jätetään se siihen. Sitten mä pystyn myös osioiden tyylejä muuttamaan, eli pystyn vaihtelemaan taustaväriä, jolloin se vaihtaa myös sitten tekstin ja painikkeiden värit, jotta se kokonaisuus säilyy sitten luettavana ja saavutettavana edelleen. Ja tässä mä voisin ajatella, että tuommoinen valkoisella taustalla tumma teksti, niin se toimisi kaikkein parhaiten tuossa kohti. Ja CTA jää nyt vähän tuonne piiloon ehkä, niin katsotaan, jos siihen laittaisi tuommoisen värillisen taustan, niin se sieltä paremmin sitten pomppaisi esiin. Ja tälleen kun vältetään toimittajan omat viritykset ja hyödynnetään WordPressin vakiotoiminnallisuuksia mahdollisimman pitkälle, niin syntyy tämmöinen ehjä ja hallittava kokonaisuus. Tältä siis näyttää moderni WordPress.